Kuopiolaislaidelleenkin poissa tästä ottelusta toppari Babacar Diallo. Ja kestikin tänne tärkeämmän Roiben Ajarna, mutta toisaalta noistakin poissaoloista huolimatta KuPS on pystynyt pelaamaan nimenomaan erittäin hyvin tuloksellisesti, kuten myöskin ihan pelillisesti joukkue on ollut hyvä. KuPSan saa tänään tähän ottelujalle takaisin pelikielosta vapautuneen Lukas Rangelin ja Brassikärki aloittaa tänään ottelun penkiltä. Vinko Soldo pelaa pallon maissa eteenpäin, tai oikeastaan viereen Tabi Manga pallottaa takaisin Kroatille. Pennanen. Purje lähtee pystyä, tekee nyt tilaa keskelle. Pennanen. Erinomainen laidanvaihto Niskanen. Lähtee laukomaan ja heti heilahtaa! Ilmari Niskanen täräyttää pallon ohi Valeri Voskonjanin, kun ainoastaan reilut 2 minuuttia on Kuopiossa ottelua pelattu. Heti räpsähtää nyt ensimmäinen täppätauluun ja Ilmari Niskanen on kyllä saanut komeasti oman ketsuppipullonsa auki, kun Kiuru Vetinen iskee kauden 3. maalinsa. Loistava Petteri Pennasen laidanvaihto. Niskanen petaa siihen vasurille vetopaikan ja sähäkkä. Terävä, tarkka laukaus tuolla nurkkaan. KuPS johtaa peliä 1-0. Ei kuitenkaan. Vinko Soldo vie jälleen tyylikkästi pääpallon. Murillo käyttää seinäpeliin Issa Diawin kanssa. Murillo tulee nyt onnella ja taidolla ottaa Hampus Holmgrenin fysiikalla pois. Edelleen Murillo pudottaa Purjelle. Tuko viittelee myöskin taka-alueella palloa. Purje hieman liian kova kosketus. Edelleen pallo jää kuopiolaispelaajille. Diawo, onpa kaunis pallo. Tuko matalasti pelataan taakse, mutta Purjella ei nyt aivan askel tiheys riitä. Kyllä tulee kuopiolaiset hirvittävällä vyöryllä nyt kerta toisensa jälkeen VPS-alueelle. Vaasalaiset eivät ole päässeet oikeastaan yhteenkään kontrolloituun hyökkäykseen ottelun alussa. Morrissey. Nyt olisi paikka sitten tulla saman tien vastaan. 3-2 vastaan. 2-1 vastaan tullaan. Vautilainen hakee syöttöä, mutta tärkeä katko Vinko Soldolta. Sar hakee palloa taka-alueelle. Samat he, kun pääsi sanomaan, että Vepsu ei ole mitään vaarallista saanut aikaan, niin välittömästi. Voskonen avauksessa kohteena jälleen Mamadou Sarra, mutta hyvin tulee Saksman vastaan. Häkkinen pieni siirto eteenpäin Lehtoselle. Nyt lähtee myöskin Morrissey pystyyn. Lehtoselta hieman puolivillainen ratkaisu. Purje tulee tyylikkäästi ohje edelleen. Nats Purje kääntää oikealle, kääntää vasurille. Purje laukoo, mutta nyt tekee sitten tekonurmit enää virolaisille. Oli pahan upea haastamista Nats Purjelta. Voskonjana jälleen sarja haetaan. Niskanen voittaa tällä kertaa pääpallona. Lahdi tulee kakkospallolle. Selkän taistelee Murillo. Diawo. Nyt sitten Häkkiseltä tulee aika pehmeästi pelattu. Diawo. Lahti vetää nurin ja pallo viedään pilkulle. Nyt pelaa kyllä surkeasti tilanteen Jonas Häkkinen. Tuossa ensin hän näyttää, että saa iskua päänsä, mutta enemmänkin nyt näytti, että hän nyt vähän itse pöheltää tuo tilanteen. Lahti tulee myöhässä ja pallo vedä pilkulle. Ei siinä ole nyt epäselvä ainakaan, että onko tuo tilanne rike vai ei. Pallo takana, kamerunalaiskärki Tuko. Toistaiseksi Tuko ei ole onnistunut vielä maalitiliä tällä kaudella avaamaan. Vastassa on Valeri Voskonjan. Mitä tekee Tuko? Tekee maalin, se on tyylikäs viimeistely. Ja siinä myöskin lähtee nyt tyylikkäästi apina selästä. Ja Tuko kiittää nyt myöskin sinne kulmalipulle. Näihin aina niin mielenkiintoisiin tanssiliikkeisiin kotijoukkueen kannattaa katsomon eteen. KuPS ottaa ottelua 2-0. Kun pelikellossa on 37 minuuttia. Kaikkialainen Buelia lukuun ottamatta omaa 16 alueen sisällä, kun tämän pallon on nopeasti lyhyellä peliin. Saksman, Pennanen nostaa taka-alueelle ja siinä on paikka Issa Diawo. Nyt tekee KuPS kyllä selvää jälkeä vaasalaisvastustajistaan. Issa Diawo pääsee puskemaan tämä Petteri Pennasen loistavan keskityksen verkon perukoille. Ja kun 41. peliminuutti kääntyy alkuunsa, kuopiolaiset siirtyvät pelissä jo 3-0 johtoon.
aivan fantastinen Pennasen kesti. Siinä on kolme KuPS-pelaajaa täysin vapaana. Pyöräyttää pallon Vinko Soldolle. Muutama minuutti vielä ottelun avauspuolella jäljellä. Tabi Mangalta jälleen kerran loistava avaus laitaan. Savolainen. Tuko haetaan. Tuko pääsee nyt kokeilemaan läheltä, mutta pikkuisen karkaa. Kyllä varmasti kamerunlaisille myöskin se ensimmäinen pelitilanne maali tekisi hyvää. Niskanen lähtee myöskin pystyjuoksuun. Saksman hakee ristipallo kuitenkin Petteri Pennasta. Voskonian lukee hyvin nämä tilanteet, pelaa varsin kaukana maalinta ja tulee tässäkin tilanteessa hyvin vastaan. Nyt tulee hyvin vastaan Murillo, Pennanen. Holmgren on kentän pinnassa, Murillo tukoon takatolpalla. Nyt on paikka ja Tuko iskee 4-0. Nyt sitten tulee se ensimmäinen pelitilanne maali myöskin kamerunlaiskärki Tukolta. Ja tuuletukset ovat sen mukaiset jälleen sinne omien kannattajien eteen. Ja kuopiolaiset teurastavat tällä hetkellä Vaasan palloseuraa. Kaikki lähtee tuosta Luis Carlos Murillon loistavasta riistosta. Ja onko se jälleen Petteri Pennanen, joka tuo, eikö se on totta kai Murillo, joka tämän matalan keskityksen tähän maaliin antaa. Oli astellut. Ilmeisesti maha on sen verran ollut täynnä tuosta edellisestä IFK Mariehamn voitosta, että tänään on tultu sitten himmailemaan, kun nyt tulee Ats Purje. Hän on läpi ajossa, Niskanen on vieressä, mutta nyt Purje. Nyt kyllä Purjelta tulee surkea viimeinen kosketus ja Voskonian vastaa tulla pelastaa Vepsun. Soldo on siis lainassa Kroatian jättiläisestä Dinamo Zagrebista tämän kauden. Ilmari Niskanen hakee loistavalla syötöllä taka-alueelta ja sieltä löytyy Tommi Jyry, joka nyt pääsee tekemään sen uransa avausmaali keltamustassa nutussa. Nimenomaan kun puhutaan Veikkausliigasta. Ja Jyryn maalilla Kuopion palloseura johtaa ottelua 5-0. Oli pahan upea tämä Ilmari Niskasen keskitys taka-alueelle. Ja Niskanen pelaa aivan huikeaa peliä. Jättää Engströmin tarpeeksi jälkeen. Rangeille ei junita palloa, mutta Jyry. Lurenkohan alkukauden noihin Petri Vuorisen potkuihin asti valmensi VPS Akatemiaa. Voi sanoa, että ei millään kovin suurella menestyksellä. Niskanen. Vasemman jalan laukaus, se ei ole yhtään hullumpi. Mutta veto painuu hieman yli Vaskonianin vartioima Vepsu maalin. Kolmessa ottelussa Veikkausliigassa ainoastaan yksi päästetty maali. Tabi Manga nyt tekee vähän kummallisen ratkaisun, mutta hoitaa loput kotiin. Tabi Manga uudestaan. Jyry. Kuopiolaiset ovat nyt myöskin. No katsotaan nyt tämä tilanne ensin. Sar. Keskittää ja nyt on Morisin paikka, mutta onpa surkea viimeistely. Jamaikan maajoukkueen mieheltä. KuPS on nyt siis pelaamassa jo kolmannen peräkkäisen nolla pelinsä ja näissä otteluissa maaliero on myöskin varsin vakuuttava. 9-0. Erotuomari Antti Munukka vientää viimeisen kerran pillinsä. Tämä ottelu on päättynyt. Kuopion palloseura voittaa maaleja 5-0. Ja se nousee sarja kärkeen. Siis tasapisteissä Ilveksen kanssa. Ilveksellä peli vähemmän pelattu, kuten on myöskin pisteen päässä KuPSista nyt olevalla FC Interillä. Tommi Jyry. Tänään Kuopiolahdelta varsin komeat karkelot, 5-0 voitto. Onnittelen itseäsi, juuri ensimmäinen veikkaus, joka maali taisi tulla tuossa 5-0 maalin kohdalla. Kiitos paljon, oli ensimmäinen jo. Klassiset kysymykset tai klassinen kysymys, minkälainen fiilis on iskeä ensimmäistä kertaa pallon Veikkausliigassa uuniin? No ihan törkeen hyvät, että on sitä niin kuin koko kausi odotettu, että se tulee ja nyt kun vihdoin sain sen tehtyä, niin tosi helpottava fiilis. Tulit itse toiselle jaksolle nyt kenttätapahtumiin mukaan, mutta varsin vakuuttava oli KuPS tänään kollektiivisesti, oikeastaan täysin ylivoimainen kenttätapahtumissa. Kyllä. Kovassa vireessä olette. Mikä on tällä hetkellä tuon kovan vireen salaisuus? No, mun mielestä meillä on niin kuin tosi kovin jätkiä, koko jengi täynnä. Ja niin kuin nähtiin, niin meillä on avaus pelasi tosi hyvin, mutta sitten meillä on niinku tuoretta hyvää jäähdettä kans kehiin ja mun mielestä se on se, millä me tullaan menestyä tällä kaudella.
Upse jatkaa nyt sitten pelejä sarjakärjessä ja viikon päästä runkosarjan päätöskierros Seinäjoella. Minkälaisiin askelmerkein lähdetään sitten kohdi tuota runkosarjan päätöskamppailua? No ei mitään, samanlaisella drivella, että kyllä me haluaisin sinnekin voittaa ja hakee 3 pistettä, että siitä on, se on meidän aina tavoite ja siitä pitää jatkaa. Kiitos Tommi, onnea voitosta ja onnea myöskin tuosta ensimmäisestä liigamaalista. Kiitos paljon.